maalin Siekkinen. Saa pidettyä kiekon alueella ja Keupalla ylivoima peli hengissä. Pelaamo, Mörsky nousee siihen maali eteen. Mörskylle laitetaan! Ja sieltä tulee Juuso Mörskyn maali. Ja tämän ottelun avausmaali Tiihonen rangaistusaitiosta pois. Ja kokenut konkari Juuso Mörsky vie Keupa HT:n 1-0 johtoon. Siinä oli ensin Honga erittäin hyvä ranne, se ei mennyt kuin 5 senttiä, ehkä ylänurkasta tilanne jatkui siitä, ja maestro Pelamo, pehmeine käsine, heitti nätin läty. Antamaan painetta, Pihla ja Mäki taklaa Markkulaa, sitten Kangas pelaa siihen Nättiselle, hieno syöttö Markkulalle, takakulmalla aivan vapaana Kalle Loponen! Ja nyt tulee suoraan lapaa, ja tälle ei voi Mäntän Pekka Rinnekään. Samuli Tervo, yhtään mitään. 1-1. Loistava maali. Hieno maali. Eihän tuohon muuta voi sanoa. Ja äsken mainitsemani Loponen viimeistelee ja näyttää kyllä, että... Aloitus. Hermes päädystä. Keupa voittaa aloituksen. Kumpulainen. Kiekko kulmauksesta kiertää sinne maali eteen. Ja laittaa kiekon maaliin! 2-1. Keupa johtoon ja Puppe Kumpulainen. Se on, mitä pidemmälle kevät menee, niin sitä enemmän puhkeaa kukkaa myöskin tämä mies, Janne Kumpulainen. Joo, ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin nimenomaan nämä kokeneet pelaajat on nostanut profiilia. Huttu, Lehtonen. Nättinen, Lehtonen vastakkain aloitukseen. Nättinen voittaa aloituksen, laukaus lähtee ja nyt menee sitten kiekko maaliin. Sixtus laittaa kiekon suoraan. Ja nyt sitten tulee tasoihin vierasjoukkue Samuel Sixtus ja 2-2. Keupa kahden miehen ylivoimaan. Nyt on etsikkoaika tässä ottelussa. Peli on tasan 2-2. Saako Keupa tästä vai kestääkö Hermes tämän 5-3? Laukaus tulee! Mörsky! Ja Mörsky! Ja vanha mies! Vanha mitä mies mä oon kehunut tässä lekaerässä, että Mörsky on... ollut erittäin hyvä ja Pennanen taputtaa käsiään vaihtoehtiossa tuomareille ilmeisesti. Mutta Mörsky kuittaa 3-2 ja Juuso Mörskyn toinen maali. Ja niin kuin mä sanoin eka erässä, niin hän on ollut tosi aktiivinen ja vauhdikas koko peliajan. Pelimies taisi olla ja oliko serkkupoika sitten vai mitenkä ne meni nämä sukulaisuussuhteet. Joka tapauksessa kiekko viivaa Loponen. Laittaa kiekko maalilla, loistava ohjaus. Nyt tuli sitten hieno maali. Ja... Kangas taitaa osua Mailoinen tähän. Hieno ylivoimamaa. Hyvin heittää Loponen ton ohjattavan tonne. Siinä pakit kiekotteli vähän aikaa ja hienosti Kangas ohjaa ilmastalle. Mutta heti perään jatkaa peliä. Vähän ravisteli kättä. Ei tällä kertaa kuitenkaan semmosia ravisteluita, mistä tulee pelikieltoa. Niin kuin liigassa ja sieltä tulee maali! Sieltä tulee maali ja nyt tulee tärkeään paikkaan kotijoukkueelle. 8.31 jäljellä ja mikäli Hermes ei maalia enää tee, niin tätä kautta Hermeksellä jäljellä, mutta ei mennä niin pitkälle. Ei nuolasta niin pitkälle, tästä Rokalta hieno pelaaminen siinä liigassa. Ei ohi maalin, siinä pääsee Keupa pelaajat ja saa keskialueelle Siekkinen läpi. Jani Siekkinen vastaa Jukuri. Siekkinen ujuttaa 5-3! Siekkinen ujuttaa 5-3, 7.51 jäljellä ja edellisestä maalista ei ole kauan aikaa. Jani Siekkinen 5-3 ja nyt tuntuu... Hän laittaa viestiä lyijykynällä kasettiin taaksepäin Kangakselta, idioottimainen teko. Ja peräinen vaan Aksel myöskin laittaa, että sieltä tulee tyhjään maaliin Teemu Hutulta.